Ja hölkkä sitten. Keskellä. Hölkkää. Nätisti mennä. Nätisti touhu sitten. Nätisti.
No niin. Ai ja pisti sit nätisti. Ootellaan veli. Ohittakää. Toh käyti. Tulee se sieltä. Käynti tohon. Prr. Hieno poika. Hienoo. Sait vähän päästä. No, älä mene enää. Nätisti vaan. Kiitos. Jälleen kerran turvallisesta kyydistä. Niin. Hieno ukko. Olet hieno mies. Juu.